Moro vaan. Se pienikin vinkki voi joskus olla aika tärkeä ja helpottava. Aika moni käyttää tämmöistä kynsileikkuria, niin minäkin käytän. Ja kun tällä leikkaa, niin sitä koittaa pitää jotenkin sormia tässä näin, ettei ne kynnenpalaset lentelisi ihan pitkin poikin ja sitten niitä saa kontata ja siivota. Mutta on siihenkin yksi helpotus. Kynsileikkuri ja teippiä. Teippi laitetaan tähän näin. Näin. Ja toiselle puolelle samalla tavalla. Tuohon melkein kärkeen saakka. Noin. Mä en nyt viitti demonstraatioa antaa. Joo, se oli näin. Pieni, lyhyt ja ytimekäs vinkki. Mutta aina laadukas, kuten Reijon vinkkinurkalla on tapana. Morjes.